Moi, mun nimi on Leena. Tervetuloa kanavalleni. Kanavani on tarkoitettu kaikille, jotka kaipaavat enemmän selkeyttä ja hyvinvointia ja suuntaa elämään. Minua kiinnostaa ihminen kokonaisuutena, eli mieli, keho, arki ja elämäntilanne. Olen ajatellut aloittavani tänä vuonna Life Coach-valmentajan valmennusten pitämisen. Olen valmistunut Life Coachiksi vuonna 2023 ja hyvinvointivalmentajaksi 2022. Olen aloittanut syksyllä 2025 lähihoitajaopinnot ja tarkoituksenani on erikoistua mielenterveys- ja päihdepuolelle. Toiveeni on valmistua keväällä 2027. Olen ammatinvaihtaja. Olen alun perin opiskellut liiketaloutta. Viimeisin tutkintoni sieltä on liiketalouden tradenomi YMK vuodelta 2024. Työskentelin taloushallinnossa noin 20 vuoden ajan. Tämä vlogi syntyi halusta pysähtyä niiden asioiden äärelle, joissa me eletään arjessa. Mitä tulen käsittelemään täällä on hyvinvointi arjessa, jaksaminen, rajat, elämän muutokset, mitä oivalluksia saan opinnoista, luonto, rauhoittuminen sekä lempeä kasvu. Yksi tärkeimmistä asioista, joita olen oppinut, on, että muutos ei ala isoista päätöksistä, vaan pienestä pysähtymisestä. Jos tämä resenoi, olet tervetullut mukaan. Tämä on yhteinen matka hyvinvointiin.